No niin, nyt on vasta. Mennään jo. Let's go. Let's go. Nyt annetaan ne C:lle. 2v2, joo, se näyttää. No niin hyvä. Ei, no niin hyvä. Meno. Mä sain ziplineista. No, mä otan tässä chest. Noel. Siis ei mä mene noiden kaikkien ohi. Ei täällä kuulu. No, Avaa supli. Tuolla. Meni 105. Yksi jäi. Ihan heisi. Kato, jos toi osuu johon. Ai, tulee takaisin. Siitä. Ai sit. Oho, melkein. 110. Mä sanoin, että se osuu. Se revasi sen niinku. Joo, 36. Go 36. Mä söin 36. Mä olen 236. Mä menen oikeesti. Mennään bunkkeri tähän. Tuu tähän, missä on tää bunkkeri. Vedetään toinen. Joo, ihan yksi. Missä se on? Mä knokkaan ton, hyvä. Missä se on? Se on tuossa puun takana. Noin, nyt se näkyy. Vetää medari. Ei. Se on yksi pikaksesotti. Se on yksi pikaksesotti. No se on se kiva, jos olisi vähän parempi aiemminkin tämmöisessä ammuksessa. Melkein osuu vielä. Annetaan toi päästä karkuun, Jimi. Annetaan. Jimi, annetaan. Mä osuin. Nyt, tästä tulee pelleilyä. Annetaan, tästä tulee pelleilyä. Lähetään. Ota Venä. No vedetään. Ei vedetä. Tuossa on zipline. Tulee snippuutukutiin. Tässä on bunkkeri. Mä pistin itteni sinne sisälle. Me ollaan alueella. Annetaan vähän annetaan pojalle. Mistä se ampuu? Mistä se on? Tuolta. Joo, mä näen. Miten se osuu bunkkeri niitä takana tän? Tuossa on iso. Tuossa on iso. Osa ette kuole. Ota iso. Onko? Missä? Olisiko sulla RPG-kutia silleen jotenkin? Olisiko RPG-kutia? Joo, mielelläni. Nyt lähtee semmoset RPGt. Onko sulla kaikki päällä? Ammut. Joo, hyvä. 10. Missä se on? Jos on kiva tietää, missä se on. Tuolla. Melkein vähän pelleillä. Menes nää. Tossa. Oikeesti. Mä en tiedä miksi mä koitan ampuu. Meni ohi. Olisiko tohon? Tohon yksi. Annetaan se olla paniikissa. Se on siellä ihan Se on ihan pöksyt, papanat pöksyssä siellä. Tuu koko aika vaan. Meillä on tää Suiswordikan pikku taistelu. Lähetään, onko sulla vielä bunkkeri? Meillä on alue. Onko sulla vielä bunkkeri? Ei lähetä, meillä on alue. Joo, onko sulla bunkkeri? Joo, onko sulla toinen bunkkeri muuten? Ei oo. Mä käyn. Missä se ampuu? Me pitäis päästä vähän tonne päin. Meillä on alue. Kerrotaan se alueelle. Tuolla se menee. Missä? Tuolla. Missä? Ai jos se on tuolla. Tuolla se meni. Se on sinne asti kipittänyt. Kuin nopee se menee tuolla. Me kärrätään tätä jauhoallella. Tulee tänne, niin saa piikkivata. Mene. Tässä on alue. Tässä. Tää mun skini on ihan hirveä, mikä mä oon. Mut tässä on alue. No hitto, mä en osaa mennä tuohon. Se tulee jostain, se nipas piikkaa kohta jostain. Kato, tää on taktiikka. Ei, älä pysy esillä. Se piikkaa kohta. No pistää nää ovet tälleen, niin täältäkin pystyy. Ei vielä. Se piikkaa ihan just kohta. Meidän pitää katsoa mistä. Meillä on taas Älä me. Kyllä silläkin. Mistä? Missä? Jostain se tuolta saarelta ampuu. Mulla on tässä kunnon kolo tässä välissä. Tässä. Jos tuohon yltäis. Pystyykö sitä ampua? Kokeile. Pystyy! Kato. Kruunun mulle. No, en mä otan sen. Hitto. Hei, silloin alue. Ei. Missä? Hei. Missä se on? Tuossa näkyy.
Missä? Tuolla se menee. Joo, tuolla se menee. Siellä se hevon persuudessa menee. Osui 105. Osui 105. Tossa. Ai me kärrätä tätä sun video oikeesti. Just siihen. Ei, meni ohi. Meni ohi. Tuolla se täällä on kuulistelee. Aivan tuolla jatkalla hiiliä. Mä en nyt jaksa pelata, tässä menee mua aikaa, mä jäin. Nyt mä menen tässä päällä. Paitsi et mehän kuolla, jos mä oon määrin. Mä vedän päällä. Ja siitä! Ihan helppo. No niin, loppuun. Hyvä, voitto. Tuossa muukina. Oppa vaikee, meri.